näillä rilleillä, uskokaa tai älkää, niin mä kuvasin ton ekan klipin. On tää uskomatonta tää teknologia. Pystyy ilman käsiä nyt sitten kuvaamaan. Heippa rallaa! On siitä aikaa, kun mä oon tehnyt edellisen YouTube-videon ja on se korkea aika nyt tehdäkin. Tässä on ehtinyt tapahtua vaikka mitä tässä välissä. Esimerkiksi tässä toimistolla niin on aikamoinen sekasotku. Tilapäisesti täällä on todella paljon kamaa. Mä oon siis muuttamassa, mutta en niinkään pitkälle kuin tuohon 20 metrin päähän. Siinä on rakennus, johon rakennusluvat on vetämässä ja ne mahdollisesti ja toivottavasti tulee toteutumaan ja valmistumaan pian, jolloin aletaan remppaamaan. Älkää soittako Top Gear Suomi. Mä tuun muuttamaan tosiaan 20 metrin päähän, rakennusluvat toivottavasti myöntävät ne pian ja sitten alkaa remppa ja sinne tulee noin 600 neliöä tilaa, missä pystyn säilytellä nyt sitten autojani ja itseäni ja kollegoita ja siitä tulee makea uusi paikka. Mutta tämä video, kertoo mun uusimmasta autohankinnasta. Kyseessä on siis Porsche 911 992 ST. Ja tässä on paljon tarinaa tämän taustalla. Tää on legendaarinen auto jo syntyessään. Ja tää perustuu siis 1960-luvun Porsche ST-malliin. Ja mä kerron siitä tässä videossa vähän myöhemmin, miten tää kiteytyy yhteen. Kelataan ajassa vuosi taaksepäin, eli elettiin kesää 23. Mä olin ajamassa GT3 RS:llä Puolassa rataa, kun Porschelta soitettiin. Hassua puhelussa oli se, että mulle tarjottiin ostomahdollisuutta ostaa tuleva 992 ST. Mä tilasin sen tietämättä sen enempää, että mikä auto on kyseessä. Sitten kun viikkoja ja kuukausia meni eteenpäin, saatiin lisää tietoa ja vasta ihan loppupäässä sitä ajanjaksoa niin tiedettiin montako näitä valmistettiin ja vastaushan siihen oli 1963 kappaletta. Anyway, mä sain sen mahdollisuuden ja mä hyödynnin sen. Auto tosiaan luovutettiin mulle sitten niin helmikuussa 24. Palataan siihen, mistä on oikeasti kyse. Kyse on siitä, että Porsche valmisti ST-mallin 69-72 vuosina. Montako ne valmisti on suuri mysteeri. Jotkut väittää, että 23 kappaletta ja jotkut väittää, että 40. Jotain siltä väliltä, että kyse on erittäin harvinaisesta mallista, jos ei harvinaisin Porschen valmistama malli. Ja resepti oli selkeä. Auton piti olla mahdollisimman kevyt ja mahdollisimman tehokas. Ja näinä aikoina vielä turboautoja ei ollut, eli vapari oli tietenkin nyt sitten ainut vaihtoehto. Ja tämä siis perustui siihen S-malliin, mikä oli se tehokkain, mutta käytettiin koppana T-mallia, joka oli siis se halvin, ilman varusteita oleva kevyin auto. Ja tästä tehtiin sitten versio, joka oli tosiaan mahdollisimman tehokas, mutta kevyt. Mielenkiintoista oli myös se, että se pystyy ostamaan Porschen sen aikaisesta katalogista, niin kuin Motorsport-katalogista, kaiken näköisiä erilaisia vaihtoehtoja, koska näillä autoillahan tietenkin kilpailtiin. Ja jokainen, ainakin tarinan mukaan, oli erilainen toisistaan. Ja tosiaan, montako Porsche itse valmisti näistä ja montako oli yksityistiimien tekemiä, sekin on pieni arvoitus. Mutta nyt kun 911 malli täytti 60 vuotta tänä vuonna, niin Porsche päätti tehdä tästä samasta reseptistä uuden auton. Ja tää on nyt siis 992 ST. Sitten käydään läpi, mikä on 992 ST. Kuten sanottu, sen piti olla mahdollisimman kevyt ja mahdollisimman tehokas. Käydään ensin läpi, millä tavalla ne on saanut tämän mahdollisimman kevyeksi. Korinosista
Etupelti hiilikuitua, lokasuojat hiilikuitua, ovet hiilikuitua, katto hiilikuitua, takalokasuojat on edelleen alumiinia. Magnesiumvanteet, mahdollisimman kevyet, keraamiset jarrut, mahdollisimman kevyet. Tässä mallissa ei ole kääntyviä takapyöriä, kuten esimerkiksi GT3 RS:ssä ja Touringissa, koska 6 kiloa kevyempi. Tässä on myös erittäin kevyt vauhtipyörä ja kytkin. Tässä on myös kevyemmät ikkunat, light glass nykyisin, se on ennen ollut pleksiä. Kuten sanottu, kaikki perustuu siihen, että tämän piti olla mahdollisimman kevyt ja se on lukuina 1380 kiloa. Ja se on siis näin tänä päivänä erittäin pieni numero tämän kokoisessa uudessa autossa. Käydään sisusta läpi. Tässä on tosiaan Design Heritage Packageen kuuluva konjakin värinen nahka sisusta. Ja tässä on käytännössä kaikki pinnat nahalla päällystetty. Rattitankoa myöden on myös nahkaa. Katto on taas Porschen niin kutsuttua Race-Texiä, eli Alcantara-jäljitelmää, mutta tässä autossa uniikkina on se, että kuten 60-luvun autoissa, niin tämä on niin kuin reijitetty, mikä on mun mielestä makea yksityiskohta. Mittaristo on myös vihreällä, kuten se oli 60-luvulla. Vaihelaatikko tosiaan manuaalinen. Tässä on 6-vaihteinen laatikko. Ja jos jotain keksisin, minkä mä olisin tehnyt eri tavalla, niin mä olisin tehnyt tähän dogleg-vaihteiston, eli siten, että ykkönen olisi ollut tuolla vasemmalla alhaalla, kuten se oli alkuperäisessä autossa. Tässä on ihan perinteisesti ykkönen ylhäällä ja 6 vaihdetta tosiaan. Tämän lisäksi makeita juttuja mun mielestä, mitä on keksitty tosiaan Design Heritageen, niin on käytetty vähän uudemmasta 70-luvun Porscheista, niin tämä pinstripe-kuvio, mikä on penkeissä, sitä käytettiin SC-malleissa. Tässä on taas mahdollisimman kevyt, eli hiilikuituiset penkit, samat kuin esimerkiksi GT3 Touringissa on käytetty. Tässä on myös hiilikuituiset nämä lattiamatot, missä on tämä sama konjakin värinen reunus. No, onko ne kevyempiä sitten kuin nämä muut lattiamatot, en osaa sitä sanoa, mutta hyvän näköiset ne ainakin on. Toinen makea yksityiskohta mun mielestä on, että on jätetty pois tämä pieni pyörylä tässä ratissa, mikä on kaikissa muissa uusissa Porscheissa, eli missä pystyy eri ajotiloja valitsemaan. Sitä tässä ei ole ollenkaan. Tässä pystyy vaan säätämään alustan jäykkyyttä ja sitten ottaa pois täysin kaikki sutimisestot ja muut avustavat laitteet. Mulle tämä auto on ultimaattinen 911. Tämä on nämä kaikki ominaisuudet, mistä mä äsken puhuin, niin tämä tekee tästä kokonaisuudesta niin todella upean. Tämä on nimenomaan, tämä on hauskaa ajaa. Tällä haluaa lähteä ajamaan. Sä et halua lähteä sinne määränpäähän, vaan sille on merkitys, vaan että pääset oikeasti tätä ajamaan. Mä tykkään ajaa radalla ja GT3 RS on radalla huomattavasti nopeampi ja ihan selvästi, mutta se ei ole täysin mun juttu. Mun juttu on todella päästä ajamaan makeilla teillä ja siksi mun mielestä tää on ultimaattinen 911.